Just kun pinnistelin raha-asioiden kanssa, niin joku tuntematon oli laittanut mulle 2800 euroa. Hei, mäkin haluun, laitetaan puokkiin. Tiedätkö yhtään miksi tai kuka? Joku ihan random vahingossa maksanut. Viestin perusteella jotain tavaroita ja ne tuli mulle. Sun pitää maksaa ne takas. Paha kun käytiin jo puolet laskuihin. Nyt järki käteen. Jos tiedät ettei rahat oo sulle, niin et voi käyttää niitä. Mun tili, mun massi. Sori, en oo mikään julkinen pankki, mihin voi tehdä talletuksia tai säilöä muiden rahoja. Ihan lain mukaan pankki voi vaatia ne takas. Eipä muuten voi, jos sanon, et olin se myyjä. Jos vaatii, niin väitän, et huijari. Ja ostan vielä läppärin, niin eipä oo enää mistä vaatia. Nyt jos olet järkevä ja reilu, niin et koske niihin rahoihin ja maksa kaikki takas. Miet jos kävisi omalle kohdalle. Maalaisjärki ja reilu peli nyt kehii joukos. Poor bitches be whining.